I don't care if you're a guy, I'll just say you're a trap. And then half the people in the audience wouldn't even give a crap. That's the way you horny freaks work. I do not You was in the village, yeah! Emerald ores when I... Sä näit vittu avaruusaluksen. Joo. Miks sä et saattanut siitä kuvaa? Mulla on akku loppu. Aivan. Miltä ne avaruusolennot näytti? Oli vitu härskei. Näytti vähän hattivateilta, mutta ne oli vittu violettei. Ja sit ne teki jotain sun kädelle. Niin. Vittu, mulla on reikä keskellä kämmentä. Ok. Ok. Vittu arsi. Meni ihan vitu hyvin.